Moi, mun nimi on Leevi Alakoski. Tänään me harjoitellaan teltroppi. Joo, eli siis toi teltroppi saattaa olla hieman vaikeeta aluksi, eli kannattaa harjoitella tämän tästä pienestä ministä lähtee ja sitten vähän isommasta. Joo, tätä ei ihan kuka vaan pysty tekemään, eli sun tyttö aina ja vain. Eteenpäin. Joo, eli jos sä asut täällä minillä, niin sä voit tehdä harjoitella tästä manuboksin reunasta ihan rennosti. Tästä vaan lähet. Sit kun sä oot vähän edistyneempi, sä voit droppaa pöydältä. Noin. Tolleen sitten lähet siitä, joskus käy huonosti. Sit mennään isommalle kaarelle. Joo, eli nää nössöt hän droppaa tuolta. Ja vitun kova täällä droppaa tästä, Venä. Mä vähän kuumattelen ensin. Joo. Tällä sä lähdet kaaresta. Meet tänne päälle. Sun takajalka pitää olla tässä. Tässä. Näet tästä teilillä. Laitat sen tähän. Elikkä takajalka tässä. Takajalka tähän. Sitten etujalka tähän. Tähän. Hyvin ruuvien kohdalle. Laitat tähän. Laitat tähän. Toho. Sit sä nojaat eteenpäin. Tästä. Ui. Kaadut tonne eteenpäin. Just näin. Sit sä laitat taas jalan tähän. Tähän. Jalan tähän. Tähän. Sit sä... Eli ensiksi sun täytyy osata tää. Ja sit sun on pakko osata tää. Ja sit sun täytyy tietty osata tää. Ja tää. Ja tää. Ja sit sun pitää osata tää. Ja sit kun sä osaat vielä tän viimeisen tempun, sit sä voit harjoitella teltropin. Just näin, hienoa. Sit lähet. Kun sä osaat teltropi, sä voit tehdä näin. Ja näin! Ja näin! Oli vaan ruma, teen itse paremmin. Ja näin! Tätä silmäkkiä trail tropin.